Itu Steam. Tämä menee mustasta. Kuuluvaa äänet enää. Paska. Sano, kun sopiva hetki, niin pistä uuden. Tää ei näkyy mulle kuva. Tää kun se oli näköjään se vanha invite vielä siellä. Se tuli vaan suoraan. Joo, me ei nää vaan se loppuun. Tuli vetin podcastista. Niin, jos ei ole tätä. Me vaan katsotaan, kun Waiting for podcast startaa. Muista vaikka Gigasin vastaan oli ainakin joistain launcherista vähän ongelmia saada se ne tavallaan. Joo, me on jonkun kerran pelannut leillä luoliksi Gigasin, sen tullut huomattu, että niiden lyhyen jälkeen takia jotkut ei ole niin konsistentteja siitä. Semmonen seinä to.
No niin, tekee näköjään. Sieltä oli tullut Sveika PS3. Se oli cleani roundi. Larjatteja sisään. Siinä kohtaa kun sanoit ei, niin taas käy pätkässä, niin mä menin pois ja mistä uskon. Oli siellä sopivissa just kun sanoit ei, niin Steamikin siis. Palataan nyt toi 1-2.
Nice, bonus. Vai vitu F2. Vittu. Raaka kolemi vaan. Mitä vittu? Ei helvet. Get ready for the next Tää on niin lollista olemaan, että toi tuu take up VS3. Näinhän se on aina. Eikö se? You can do it. Kakkosestakin kun saa splatin. Siis safeen nykyjä niin.
Nice. Nice. Kolme kolme. Get ready for the next battle. Jep. Mäkin jään katso sen nyt vaan, kun sen nyt... Kieltämättä tuttu tunne itsellekin. Mut se riitti. Ai niin, sekin vielä. Jep. Oi saatana. Joo. Elikkä ei ihan haasteppeä kikasurake. Oho, FF2 näytti floottiin. Oi.
Hyvittu. Hyvittu, mikä loppu. Oli kyllä niin saatanan tiukka.